urheilufysioterapeuttina törmään monesti siihen, että urheilija ei tiedä, mikä olisi oikea aika hakeutua terveydenhuollon pariin tai toisaalta, että mistä sitä apua olisi saatavana. Kehu Erkisports-hankkeessa pyritään löytämään ratkaisuja ja keinoja näihin haasteisiin. Vammakuntoutuksessa moniammatillinen yhteistyö on tosi oleellista ja siksi halusinkin pyytää liikuntalääkärin Riinan juttelemaan näistä keinoista ja tavoista, kuinka urheilijoiden kanssa toimitaan, niin tähän videolle. Riina, mitä mieltä olet? Milloin urheilijan pitäisi sinun mielestä hakeutua lääkärin vastaanotolle? No ensinnäkin mun tulee mieleen ihan akuutit vammat. Eli se, että jos tulee semmoinen joku tosi kova akuutti vamma, eli vaikka nilkka nyrjähtää ja sattuu tosi kovasti, tuntuu, että ei pysty varaamaan, se turpoaa, on tosi inhottavan kipeä. Sitten toinen asia on se, että jos vammat tai kivut pitkittyy, että on ollut ehkä vähän leputtanut jotain, vaikka nilkkaa tai jotain muuta paikkaa, ja sitten tuntuu, että se pieni leputtaminen ei auta, se jatkuu vaan se kipu, ehkä on leposärkyä, tuntuu, että siinä ei ole ihan voimaa samalla tavalla siinä raajassa vaikka kuin aikaisemmin, niin sitten voi harkita, että olisiko nyt hyvä aika käydä näyttämässä lääkärille. Tietysti fysioterapeutille voi myös näyttää ja he usein osaa sitten ohjata, että vaikuttaako tämä vamma siltä, että pitää näyttää lääkärille ja tutkia, poissulkea vaikka murtuma tai sitten vaan suunnitella ohjelmaa kuntoutusta varten. Joo. Mä törmään monesti siihen, että on kuukausia tehty sillä tavalla, että on kisattu tai pelattu, tulee paikka kipeäksi, pikkusen levätään, sitten taas uudestaan kokeillaan, kipu palaa ja niissä hetkissä sit niin kun olisi toivonut, että asiakas olisi ehkä vähän aikaisemmin tullut, että se ei ole sellaista ylös-alas menemistä. Se on totta. Oltaisiin ehkä saatu tehtyä diagnoosi ajoissa, niin sitten tiedetään, että mikä onkin hyvä tapa kuntouttaa. Sitten jos vaan itse vähän kokeilee, että no ehkä tämä tästä, niin sitten saattaa olla, että joku vakavakin vamma jää hoitamatta. Esimerkiksi nilkan nyrjähdykset on perinteisesti sellaisia, että ne on niin tavallisia yleisiä vammoja, että monet sanoo, että no hei, tämä oli vaan tavallinen nilkan nyrjähdys. Mutta sitten kun se tulee vaikka sun vastaanotolle tai sä laitat sen mun vastaanotolle, niin sitten käykin ilmi, että no itse asiassa täällä onkin mennyt nivelsiteet niin kuin aika isostikin tai sitten, että olisi ehkä pitänyt jopa miettiä, että onko siellä murtumaa niin silloin alkuvaiheessa. Ja vaikka se raaja olisi ollut sellainen, että ei pysty varaamaan tai ollut sellainen, että on niin kuin muutaman päivän ollut todella kipeä ja turvoksissa, niin siltikin on ajatellut, että kyllä tämä tästä. Että kyllä tuommoiset tilanteet on niitä, milloin itsekin toivoo, että lääkäriin olisi tullut ajoissa, niin olisi saatu tehtyä se oikea diagnoosi. Joo, ja sitten mulla käy paljon nuoria urheilijoita, jotka sanoo, että mulla on aina ollut tää nilkka. Että se on mennyt monta kertaa. Niin ehkä se kertoo siitä, että sitä ei ole niin kuin sit siinä ekan vamman jälkeen kuntoutettu. Ja tavallaan se uudelleen vammariski on koholla silloin. Ja sitten jos nuorella urheilijalla on aina ollut nilkkavamma, niin eihän se hyvältä kuulosta. Näin se on. Olet siinä ihan oikeassa. Mä oon huomannut, että urheilijoilla on joskus vaikeuksia tietää, että mihin he hakeutuu hoitoon, jos jotain sattuu tai tulee joku kipu tai vaiva. Ja mä pidän tärkeänä, että urheilijat hakeutuisi lääkäriin, joka ymmärtää urheilua, ja erityisesti fysioterapeutille, joka ymmärtää sitä urheilua, mahdollisesti jopa sitä omaa lajia. Ja se on tosi tärkeä asia tässä kokonaisuudessa. No, jos me ajatellaan, että jonkunlainen vamma on tullut, niin urheilija voi hakeutua joko sille osaavalle fysioterapeutille tai sitten lääkäri yleensä ohjaan aina fysioterapeutille sitten jatkoa varten. Ja yleensä tulee kyseeseen, että kevennetään sitä lajiharjoittelua esimerkiksi jotenkin. Mutta mitkä sä näet, että sen vamman jälkeen, mitkä on niinku tärkeimpiä asioita siinä harjoittelun muokkaamisessa? No tietenkin kun meillä on vamma kyseessä, niin meidän pitää suojella sitä vammaa ja antaa sille mahdollisuus parantua, löytää siihen ne mahdollisesti tukitoimet sen vamman kuntouttamisen ympärille, mutta sitten suunnitella siihen rinnalle korvaavaa harjoittelua. Miten mä ajattelen, että miten harjoittelua muokataan, me voidaan muokata esimerkiksi juoksulajeissa tuo vähän pyöräilyä, jos ei haluta iskuttaa. Taitolajeissa vaikka joku voimistelu selkäkipusella, tehdään liikkeet vähän pienempinä, jätetään se iskutus pois, jos ei haluta selälle sitä liikettä.
Sitten toisaalta taas jotkut palloilut, niin nopeat suunnanmuutokset, kontaktit, sellaiset asiat jätetään pois, mutta tosi monessa vammassa pystytään tekemään ihan sitä lajiharjoitteluakin. Esimerkiksi pienemmillä toistomäärillä tehdään joka toinen päivä, ei tehdäkään joka päivä sitä kuormittavaa asiaa ja niin kuin muokataan jollain tavalla, että saadaan kuitenkin se urheilija olemaan siellä omassa lajissaan. Aina se ei ole mahdollista. Joskus se harjoittelun muokkaaminen on lepo, mutta onneksi tosi harvoin, että kyllä monesti tai useimmiten urheilija pystyy harjoittelemaan jollain tavalla. Ja mä pidän sitä tosi tärkeänä just, että löydetään niitä korvaavia tapoja tehdä, koska urheilijalle on niin tärkeää se tekeminen ja se joko mukana harjoituksissa oleminen sen joukkueen tai harjoitusporukan kanssa tai ylipäänsäkin sit se urheilukonteksti on niin tärkeä. Niin se on henkisestikin aika iso juttu, jos se urheilija joudutaan ottamaan sekä pois siitä lajista että siitä harjoitusympäristöstä, minkä takia on tosi tärkeää, että löytää sekä niin kuin tekemistä, että ei tarvitse vaistua sohvalla koko aikaa ja sitten sen lisäksi sosiaalinen puoli otetaan huomioon, eli pystyy olemaan mahdollisuuksien mukaan siellä oman lajin harjoituksissa mukana. Joo, tuo on tosi hyvä pointti, koska aina kun vamma tulee, niin tulee semmoinen eristäytymisen tunne. Ja jos sitä pystytään jollain tavalla tukemaan, että sinä pystyt olemaan kuitenkin osa sitä sinun tärkeää ryhmää, niin kyllä siinä niin kuin on isot asiat kyseessä, varsinkin sitten nuorten urheilijoiden kanssa. Kyllä, 2-3 kuukautta tuntuu 12-13-vuotiaalle ihan hirveän pitkältä ajalta ja se on ihan ymmärrettävää, kun haluaisi olla tekemässä koko ajan. Ja ehkä meidän viesti urheilijoita hoitavina ammattilaisina onkin se, että mieluummin yritetään pitää se urheilija mukana mahdollisuuksien mukaan kuin se, että sanoo vaan, että lepoa ja se siitä, vaan että pystytään löytämään jotain semmoisia tapoja urheilijalle tehdä asioita niin, että se tuntuu mielekkäältä ja auttaa sekä mieltä että sitä kuntoutusta ja paranemista. Kyllä. Ja sitten toisaalta se toinen puoli siinä, että kun sulla on vamma ja se tuntuu tosi pahalta, niin osalle tuntuu tosi pahalta mennä sinne harjoituksiin, niin myös sen kuvaaminen ja kertominen, että on ok, että se tuntuu pahalta ja sinne ei ole pakko mennä. Ja myös valmennukselle siitä niin kuin kommunikaatio, että joko urheilija itse tai meidän viesti sinne, että nyt voi olla parempi, että on hetken pois sieltä, että se, niin kuin se henkinen puoli pystyy käsittelemään niitä pettymyksen ja sen vamman tuomia negatiivisia tunteita. Joo, se on totta, se on hyvä pointti. Kuntoutusprosessin tavoitteena on, että urheilija palaa siihen lajiin kilpailemaan tai pelaamaan. Ja mä koen sillä tavalla tärkeäksi, että meillä on jotkut raamit, jotka ohjaa niin kuin sitä kuntoutuksen etenemistä. Ja musta on tosi mahtavaa, kun mä saan tiettyjä rajoja ja aikatauluja lääkäriltä. Joo, lääkärin tehtävänä on niin kuin ajatella, että mikä se vamma on, miten ne kudokset, jotka on vammautuneet, paranee ja luoda sillä tavalla se niin kuin aikaikkuna sille, että niin kuin, miten kauan esimerkiksi rajoitetaan iskutusta tai jotain muuta tekemistä, mikä vaikuttaa siihen vammaan. Ja sitten taas, että missä aikataulussa on realistista lähteä suunnittelemaan lajin paluuta. Joo, ja yksi mitä niin kuin keinoja fysioterapiassa on mielestäni tärkeää käyttää, niin on se niin kuin erityyppinen testaaminen, että me tiedetään eteneekö se kuntoutuminen, onko siellä vielä joku asia, mikä esimerkiksi aiheuttaa kipua tai onko jotkut voimatasot sellaiset, että näkyy, että nyt riski uudelle vammalle on tosi iso. Kyllä. Esimerkkinä, ei ehkä yleisin esimerkki, mutta yksi esimerkki on esimerkiksi lihasvammat, joista on hyvä testata, että lihasvoima on palautunut ennen kuin palaa sinne normaaliin tekemiseen niin sanotusti. Testaaminen on tosi tärkeää. Sillä pystytään arvioimaan, että missä mennään. Ja mä koen sillä tavalla, että mä saan raamit, rajat lääkäriltä ja mä yhdessä urheilijan valmennuksen kanssa käyn sen konkretian sitten läpi, että mitä se tarkoittaa, mitä saat tehdä, mitä ei. Jos rajana on kipu, niin sitä ei saa ylittää, tai jos rajana on iskutus, sitä ei saa ylittää, mutta siellä sen raamien hiekkalaatikon sisällä pystytään leikkimään millä tahansa keinoilla, kunhan vaan tietää, että ei mennä sen rajan yli.
Kyllä. Ja mä luotan kovasti teidän osaavien fysioterapeuttien apuun siinä peliin tai omaan lajiin paluun suunnittelussa. Te olette hyviä siinä, että pystyy sanomaan käytännön ohjeet sille urheilijalle, että mitä tehdä. Ikävä kyllä tosi usein, jos vaikka kontrollikuva tai joku muu kontrolli on, niin että okei, nyt on ok, että nyt voidaan ruveta suunnittelemaan sitä lajiin paluuta, niin urheilijat ajattelee, että okei, joo, selvä, mä oon ensi viikolla pelikokoonpanossa mukana, vaikka on ollut vaikka 2 kuukauden tauko siitä lajista. Ja näinhän se ei toki mene, eli on tärkeää, että se suunnitellaan se pelin paluu just hyvin sillä tavalla, että minimoidaan esimerkiksi uusien vammojen riskit. Joo, ja kyllä mä näen, että tärkeää on harjoitella normaalisti ennen pelaamista tai kisaamista. Eli tavallaan saadaan niitä lajityypillisiä toistoja sinne keholle ja ollaan sitten valmiina pelaamaan tai kisaamaan. Pelaamisesta monesti suunnittelen sillä tavalla, että rajataan tietyllä tavalla peliaikaa ensimmäisissä peleissä ensimmäisen 4-5 viikon ajan, varsinkin pitemmissä vammoissa. Tai sitten jos on mahdollista, että ne ensimmäiset pelit tulee jossain helpommassa ympäristössä, nuorempien ikäluokassa tai sitten jossain alemmalla tasolla, niin se tavallaan madaltaa sitä, tai se riski uusiin vammoihin todennäköisesti laskee. Sitten taas jossain taitolajeissa, niin jos on mahdollista helpottaa sitä esimerkiksi kisaohjelmaa, ei tehdäkään niin montaa volttia tai kierrettä, vaan vähän helpotetaan siitä omasta sen hetken maksimista, niin kyllä mä näen, että se on niinku turvallinen ja sitten myös urheilija itseluottamusta lisäävä tapa palata sit sinne omalle huipulle. Joo, ja tuo on hyvä pointti tuo itseluottamus, että on hyvä, että se urheilija pystyy luottamaan siihen omaan tekemiseen ja omaan kroppaansa taas sen vamman jälkeen. Se on iso asia siinä, niin kun, että palaa sinne entiselle tasolle ja sitten taas myös vähentää sitä tulevaa vammariskiä. Kyllä. Ja sitten monestihan urheilijat kokee sen, että ekat kisat, pelit, niin ei ole huipulla, omalla huipulla, eikä se ole tietenkään mahdollista, koska huippukuntoon pääsemiseksi tarvitaan myös sitä oman lajin huipputekemistä, pelaamista, kisaamista ja ehkä siinä sitten semmoinen maltti ja tiedostaminen ylipäätään, että en minä voi olla samalla niin kuin sillä kisa- tai pelitasolla, jos minä en ole tehnyt niitä. Eli niitäkin toistoja sitten tarvitaan ja se ottaa monesti aikaa. Kiitos Riina, että tulit juttelemaan mun kanssa näistä asioista ja mun mielestä se meidän yhteistyö on niin kuin tosi oleellinen siihen urheilijan kokonaisvaltaiseen kuntoutumiseen. Kiitos Sanna.